Tulkaa mun mukaan yöuinnille! Nyt mennään tästä tienristeyksistä, eli tienvaloista, tällaiselle pimeälle polulle. Dun, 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 dun. Eli tästä edestä olette täällä takavalolla ja mä en näe yhtään mitä tää kuvaa. Mä melkein ajan just penkkaa. Siinä on toinen pyöräilijä. Apua, mikä toi ääni oli? Mä vaan pierasin. Saavuttiin tässä noin perille ja nyt mennään uimaan. Let's go! Täällä näin yöuinnilla. Muistakaa tilata kanava tosta alhaalta, jos teillä vielä tilannut sitä kanavaa tosta alhaalta. Ja kommentoikaa alle, ootteko te koskaan käynyt yöuinnilla. Irkku ei ole tosiaan vielä uskaltanut mennä veteen. Ja katsotaan, uskaltaako hän vielä mennä veteen. Höyryä tulee, kattokaa. Nyt mennään. Sitä mikä kaikki hyvä Irkku. Hän uskalsi, jee. Täällä me uidaan joessa. Let's go, täällä me uidaan joessa. Joessa me uidaan, la la la. Oh. Likey